Miltä kuulostaisi saada omalla alallansa monopoli siihen, mitä teet? Monopolissahan on kysymys kieltomahdollisuudesta. Onko käytössäsi jotain sellaista tekniikkaa, jota juuri sinun yrityksesi pystyy tarjoamaan paremmin kuin muut? Onko teillä tuotteella sellaista muotoilua tai sellainen nimi, jonka haluatte monopolisoida? Colster auttaa tässä 140 vuoden kokemuksella. Meillä on 50 asiamiestä, joiden erikoisalana on tekniikan patentointi, tavaramerkkien suojaaminen rekisteröinneillä, verkkotunnusten rekisteröinti ja muotoilun suojaaminen mallioikeuksin. Monopoli on niin hyvä asia, että sitä kannattaa tavoitella, vaikka ei saisikaan. Käänny siis luottamuksella puolelle.